Vuonna 2009 nuori vantaalainen koulupoika otti 4 kalapuikkoa, vaikka niitä sai ottaa vain 3. Tämän seuraamuksena koulu soitti paikalle poliisit. Seuraava videomateriaali on kuvitelma oikeista tapahtumista, jotka tapahtuivat Vantaalla vuonna 2009. Tiimi 1 paikalla, lähestytään kohteen etuovea etelästä, ei merkkejä kohteesta. Mikä muiden tiimien tilanne? Ah shit, here we go again. Tiimi 2 asemissa, kohde piiritetty. Tiimi 3 lähestyy idästä, tiimi 4 pitää länttä, ei merkkejä kohteesta. Tää tupui julkaisuuden video! Tiimi 1 kohteessa delta, aloitetaan murtaminen. Liikkuu! Kohde havaittu yläkerrassa! Käytetään valokranaatti! Drone flashbang! Ai mun silmät! Kädet ylös! Polvilleen maahan! Kohde saatu kiinni. Aloitetaan kuulustelu. Montako niitä kalapuikkoja sai ottaa? 3! Ja montako siä otit? 4! Se on sairas! Se on täysin hullu! Se otti 4 kalapuikkoa, vaikka niitä sai ottaa vain 3. Nuori suomalainen poika on tuomittu kuolemaan sen jälkeen, kun hän otti koulussaan 4 kalapuikkoa, vaikka niitä sai ottaa 3. Koko Suomen kansa on järkyttynyt tilanteesta ja Suomen presidentti tarjoaa kaikille suomalaisille kriisiapua tilanteessa. Tämä on kamalin asia, mitä Suomen kansalle on tapahtunut sitten talvi- ja jatkosodan jälkeen. Okei, ei se nyt ihan mennyt niin kuin mie tuossa kuvailin. Mut ihan oikeesti, vuonna 2009 vantaalainen koulu soitti paikalle poliisit sen takia, koska lapsi oli ottanut 4 kalapuikkoa, kun se olisi oikeesti saanut vaan ottaa 3. Mut se ei tietenkään ole se koko tarina. Ja hei, ennen kuin mie kerron sulle sen koko tarinan, niin voit se painaa sitä tykkäysnappia ja jättää jonkun hauskan kommentin. Mun pitäisi ostaa makaronia tuonne jääkaappiin. Mie käytin hieman liikaa aikaa tuohon intron tekemiseen. Joo, kiitos. Mutta jotta me voidaan saada tarkasti selville, mitä oikeesti tapahtuu, niin meidän täytyy lainata yhden mun lempi-youtubettajan internet-historianin editointitaitoja. Mitäköhän meillä on tänään ruokana koulussa? Onko nuo kalapuikkoja? Jippii, mulla on kauhea nälkä. Parempi ottaa enemmän kuin normaalisti, niin mä varmasti jaksan tän koulupäivän. Anteeksi nyt Oskari, mutta niitä saisi ottaa vaan 3, että kaikille riittää. Koska jos ihmiset ottaa yli sen rajan, niin sit joillekin ei vaan riitä ruokaa. Ja säkin voisit ottaa ehkä enemmän kasviksia ja vaikka leivän tuohon kaveriksi. No, meillä ei ole tarkkaa tietoa, menikö se keskustelu ihan näin. Eikä me myöskään tiedetä, oliko se lapsen nimi oikeasti Oskari. Mutta yksinkertaisuudessaan se oli ottanut nämä 4 kalapuikkoa ja se ei halunnut laittaa sitä yhtä takaisin, koska se oli jo kastikkeessa ja muussissa. Tai ainakin näin Oskarin äiti kertoo antamassaan haastattelussa. Henkilökohtaisesti en miekään enää rupeisi tunkemaan sitä käytettyä kalapuikkoa takaisin sinne tuoreiden sekaan. No en mä sitä voi takaisin laittaa, kun se on jo muussissa, joten mä pidän sen. Oskari, äläs nyt! Me voidaan puhua tästä, ehkä jos se vaan nyt antaisit sen tähän, niin me voidaan... Ei, älä koske! Jos mä oon käsittänyt oikein, niin tää opettaja yritti koskea Oskaria olkapäähän, jonka jälkeen Oskari heitti tän kaiken lattialle. Oskari myös kieltäytyi puhdistamasta tätä sotkua opettajan pyynnöistä huolimatta, josta te voitte sitten tapella siellä kommenteissa. Kuulusko Oskarin siivota tää? Vai kuulusko paikalle kutsu oikea siivoja, joka hoitaisi tän asian? Mut siis please, oikeesti, tapelkaa tästä siellä kommenteissa. YouTube kattoo sitä kommenttien määrää hyvällä. Eli Oskari kieltäytyi siivomasta tätä sotkua, jonka jälkeen siltä kiellettiin ruokailu sinä päivänä. Oskari, nyt kyllä siivouttaneet, ei todellakaan tällaista käytöstä hyväksytä tällä. Ei mä en koske tuohon, ite tuli tsörkkiin siihen ja tiputit sen mun käsistä. Hetkinen, minkä takia tästä ylipäätään tuli näin iso juttu? Minkä takia tämä opettaja on niin isosti sitä vastaan, että tämä lapsi ottaisi 1 kalapuikon lisää? Ja miksi pitäisi laittaa takaisin, vaikka se onkin jo lautasella ja se on niin sotkunen?
No, kuten me video alussa sanoin, niin se ei olekaan niin yksinkertaista kuin joku voisi luulla. Nähkääs, tänään jostakin syystä täällä koulussa oli normaalia enemmän oppilaita. Se, minkä takia niitä oli enemmän, ei ole tiedossa, mutta se tarkoitti sitä, että opettajat vahti erittäin tarkkaan, että kukaan ei ottaisi enempää ruokaa, koska sit sitä ei oikeasti riittäisi kaikille. Mie myös tongin internettiä hieman lisätiedon toivossa, ja näyttää sille, että keittiön emäntä oli ollut se henkilö, joka oli kertonut Oskarille, että se ei saisi ottaa näitä kalapuikkoja enempää. Ja tää opettaja oli tullut paikalle vasta sen jälkeen, ottanut Oskaria kiinni olkapäästä. Ja koska Oskaria oli otettu kiinni olkapäästä, se reagoi siihen sillä tavalla, että se heitti tämän kaiken lattialle. Eli näin pienen asian takia koko homma on nyt räjähtänyt käsiin. Sitä paitsi mun pitää mennä seuraavalle tunnille! Oskari meni luokkansa kanssa seuraavalle kotitalouden tunnilleen ja jäi sinne luokkaan näiden oppilaiden kanssa. Koulun kuraattori yritti käydä Oskaria kahdesti pois täältä luokasta, mutta Oskari ei suostunut lähtemään. Näiden kahden yrityksen jälkeen opettajat oli saanut tarpeekseen ja päätti opettajahuoneiden kautta soittaa paikalle poliisit. Halo? Onko se poliisimies siellä? Meillä on täällä paha oppilas ja se pitää saada pois täältä! Okei. Viitsisitkö kertoa hieman tarkemmin, mistä on kyse? Se otti 4 kalapuikkoa, vaikka niitä sai ottaa vaan 3! Ymmärrän. Me pidetään huolta, että me saadaan tää Oskari pois sieltä luokasta. Mut ei myös kertonut, että se nimi Oskar. Kiitos sen näkemiin. Pojat, meillä on tehtävä. Kun poliisi saapui paikalle, oppilaat riehaantui ja rupesi heittelemään tavaroita ympäriinsä. Tarinan mukaan myös yksi ikkuna rikkoutui tästä koulusta tänä aikana, mutta se ei kulma koulun mukaan liittynyt tähän Oskarin tapaukseen millään tavalla. Mhm. Hetken puhuttelun jälkeen poliisi kuitenkin sai Oskarin lähteä mukaansa. Ja joo. Tämän jälkeen meillä ei ole kauheasti muuta tietoa muuta kuin että no, se että Oskarin äiti rupesi antaa haastatteluja ja joo, siihen tää tarina sit loppujen lopuksi päättyy. Loppujen lopuksi tää oli paljon rennompi tapaus kuin mitä monet muut tapaukset, joissa poliisi joudutaan kutsua koululle. Ja tietenkin suomalainen nettikulttuuri ja etenkin ylilauta rupesi vääntää tästä meemejä ja siitä tuli sitten ikuinen osa suomalaista internethistoriaa. Ja me halusin tuoda tämän myös nuoremman sukupolven tietoon. Ja ehkä myös niiden henkilöiden tietoon, jotka ei vaan tiennyt, että tämä oli asia. Eli joo, siinä on se oikea tarina, miten tämä koko homma meni. Ja nyt mahtavaa, että työ nuoremmatkin tiedätte, mitä tapahtui 2009. Mien ihan kuvitellut, myös se henkilö, joka tämän tarinan YouTubeen kertoo. Mutta hei, kerro kommenteissa, jos sä haluat nähdä jonkun toisen tämän samankaltaisen videon. Moi! Ja hei, oikeesti iso kiitos siitä, että sä katsoit tämän videon kokonaisuudessaan. Tämän tekemiseen meni yllättävän pitkä aika, mutta mulla on jo suunnitteilla pari muutakin isoa projektia, jotka mä aion tehdä paremmin kuin esimerkiksi tämän videon. Mä myös kovasti haluaisin kritiikkiä siitä, että miten mä animoin ja miten mä teen nämä sketsit tähän videoon ylipäätään. Mä en ole ennen tehnyt ihan tämän tyylisiä videoita ja mä oon vaan hyvin paljon ottanut inspiraatiota englanninkielisistä sisällöntuottajista. Niin jos sulla on minkäännäköistä palautetta, mitä sä haluaisit antaa mulle tästä, niin mä ottaisin sen mielelläni vastaan. Ja hei, jos sä oot jonkinnäköinen suomalainen reaktiotubettaja tai et sä tiedät ketään sellaista, niin ihmeessä jaa tää niille. Tässä videossa on käytetty Artlistista saatua musiikkia, eli se lisenssi saattaa olla ongelma, mutta henkilökohtaisesti mä oon täysin fine sen kanssa, jos joku haluaa reagoida tähän videoon. Olisi sitten livestreamissa tai livestreamin jälkeen jonkinnäköinen YouTube-kooste siitä, kun se on reagoinut siihen. Minä on varma, löytyykö Suomesta tällaisia henkilöitä, mutta se on mulle fine, koska se lähinnä vaan antaa mulle näkyvyyttä. Joten hei! Tällä kertaa ei muuta. Me toivotan, että tykkäsitte videosta. Nähdään ensi videon parissa. Moi moi!